Haluatteko te tietää, miksi teidän kämpät maksaa niin paljon? Miksi niiden vuokraus maksaa niin paljon? Tiedättekö te mitä? Helsinki on yksi kalleimpia paikkoja Euroopassa vuokrata asuntoja. Miksi nämä vuokrat nousee koko ajan? Siihen on monta syytä, mutta tontit on tietysti kalliita ja rakentaminen on kalliita. Mutta nämä investoinnit on erittäin hyviä näille firmoille. Otetaan esimerkiksi Kojamo. Kojamolla on noin 35 000 asuntoa. Millä muulla firmalla nousee liikevaihto koronan aikana 2,3%? Ja se tekee kymmeniä miljoonia voittoja sen aikana. Kojamolla on 35 000 asuntoa. Ja niiden asuntojen arvo on noin 6 miljardia euroa. Ja millä tavalla ne tekee sen voittonsa? Ne tekee sen sillä, että suurin osa niistä ihmisistä, kun asuu niiden asunnoista, valtio maksaa osan siitä vuokrasta. Valtio maksaa yli 2 miljardia asumistukea. Ja sen ottaa Kojamo aulisti vastaan ja tekee voittoja ja panee rahat taskuun. Mutta tietysti kuka omistaa sit Kojamon? Sitä AY-liikkeet omistaa Kojamon. Ne saa kymmeniä miljoonia vuodessa voittoa ja sen ne panee vielä verottomana taskuun. Eli tässä ei ole niinku minkään näköistä järkeä. Mutta se perusjuttu, että tämä pitää saada katkaistua tämä, että nämä vuokrat nousee koko ajan. Ihmisille on varaa asua, ihmiset ei pysty muuttamaan Helsinkiin. Ja vielä omistusasunnot on niin kalliita, että niihin ne ei pääse, siksi ne joutuu vuokraa ja suurin osa niiden rahoista menee vuokriin. Ja sitten ne saa tietysti asumistukea, että ne yleensä pystyy maksamaan ne vuokrat. Ja tämmöinen yritys kuin Kojamo, joka on syntynyt valtion rahoilla ja valtion korkotuilla, ja suurin osan siitä omistaa ammattiyhdistysliikkeet, jotka ei maksa mitään veroa. Niin tämä menee valtion toisesta taskusta ja sitten se menee sieltä ammattiyhdistysliikkeiden taskuun verottomana. Onko tässä mitään järkeä teidän mielestä? Ja joka vuosi nousee vuokrat. Niiden liikevaihto kasvoi 2,3%, niiden vuokratuotot nousi yli 3%. Ja silloin oli korona-aika. No totta kai se nousee, koska ihmisten on pakko asua jossain. Mutta tähän me tarvitaan lääke. Meidän pitää ensinnäkin verottaa niitä ammattiyhdistysliikkeiden voittoa. Se on ihan käsittämätöntä toimintaa. Ja sitten toinen asia, että valtio ei voi maksaa vuokratukia yli 2 miljardia joka vuosi. Eli otetaan tähän loppuun vielä. Mikä on Kojamon ansaintalogiikka? Ne saa halvalla rahaa pankista, siinä ei ole mitään vikaa. Ne ostaa asuntoja, ne rakentaa uusia asuntoja. Mistä ne on saanut peruspääoman? Valtio on auttanut niitä, että ne on saanut sen peruspääoman. Se oli VVO ensin, nyt se on Kojamo. Sitten ne rakentaa ne asunnot. Sen jälkeen ne saa asumistukea valtiolta. Ja kun vuokrien hinnat nousee, niin silloin valtio maksaa enemmän vuokria sinne. Eli valtio joutuu koko ajan maksaa enemmän. Mitä tapahtuu, kun ne tekee valtavat voitot, niillä on niin kuin 6-7% on tuottoprosentti osakkeenomistajille, ne saa 10 miljoonia voittoa, sen jälkeen ne voitot menee ammattiyhdistysliikkeisiin, ne ammattiyhdistysliikkeet ei maksa mitään veroja, koska ne on yleishyödyllisiä, niin ei maksa mitään veroja, ja sitten ne menee ammattiyhdistysliikkeiden taskuun. Eli tämä ketju on, pitää saada katkaistua, muistakaa se. Ja yritetään tehdä jotain asialle. Vuokrat ei voi nousta ikuisuutta, koska ihmiset ei kohta enää pysty asumaan Helsingissä. Deva de.